Tämän päivän tilaukset on saatu pakkailtuun, hieno homma, aika ohuita paketteja, mutta sisältö on todella siistiä. Seuraavaksi koittaakin mopohommat, kun on saatu pakolliset hommat pois alta. Täällä on ehkä vähän sekavaa, koska tässä on tosiaan ollut vähän yksi mopoprojekti, tai sitten toisin sanoen manki, levällään. Ja tuli velillä aika vauhikas lähtö sinne Norjanmaalle Jäämerelle, niin jäi toi siivouminen vähän täytynyt sitten putsata. Joka tapauksessa homman nimi on se, niin kuin huomaatte, syystä tai toista tämä mun KTM takarengas on hieman heikossa kunnossa. Okei, joo, reunoilla olisi pintaa, mä tiedän kyllä. Mutta joka tapauksessa tällä nyt ei vitti ainakaan noin muuten enää hirveämmin ajella, niin kyllä mä luulen, että tää lavarengas nyt joutaa tästä vaihtoon. Tää oli joka tapauksessa vähän liian leveäkin. Se on vähän ottanut ketjuihin kiinni, ei oo kiva. Selkä suorana vain. Pitäis alkaa salilla käymään, jaksas kotariin nostella. Siitä sitten. Noi. Se on siinä. Seuraavaksi täytyy tuolta napata vaan toi akseli pois, otetaan toi tiivistä tuolta. Kattokaa. Löysin työhanskat kerrankin. Onko se 27 millinen? Onhan se. Katsotaan, kuin tiukalla tää on. Tän ei kuulus olla välttämättä kovin tiukalla, mutta jotenkin se aina tulee laitettua. Mutteri ja toi ketjun kiristin tuolta pois. Noin. Katsotaan, lähteekö se akseli nätisti. Kyllähän se lähtee. Akseli tipahtaa sieltä. Ketju pois paikaltaan ja tämä on tosiaan taitolaji, että tän saata panteen tätä irti ilman, että sitä naarmuttaa. Se tulee tälleen kääntämällä nätisti. Aina vaan ketju ensin pois sen jälkeen, kun vetää sitä, nostaa samalla ja kääntää vähän. Sitten tulee nätisti ja edelleenkään ei ole panteessa ainakaan mun mielestä kauheita naarmunoa. Eiku ei, se olikin vaan likaa. Mä luulen, että sen on naarmut, ei ollut. Hyvin on kestänyt vanteet, ei mitään ongelmaa ja nää on levyt ja kaikkikin kunnossa vielä. Sitten vaan saa pikkuhiljaa mennä rullailemaan rengaskonetta kohden. Suosittelee tässä kohden kuulosuojaimien päähän laittamista, niin on vähän mukavampi ottaa renkaasta ilma pois. Tällaisella sieluavaajalla sieltä vaan toi venttiilin sielu irti, se alkaa suhisee ja päästää sieltä se ilman ulos. Kun siellä kompressori huutaa taustalla, niin aletaan painaa vanhaa rengasta alas vanteelta. Eli tää on aika tärkeä vaihe, kun muuten sitä ei saa rengasta koneeseen. Tärkeää tässä rengaskoneessa on sitten se, että sen saa kahdesta eri kohdasta kiinni. Ja sen jälkeen se on niinku helppo. Ensin tonne ihan perälle. Noin. Tän jälkeen katsotaan nyt, että se on varmasti kaikkialta alhaalla. Sitten vaan rengasraudalla rengas tuohon päälle. Sitten aletaan pyörittää konetta. Tai no joo, tonne kun laittaa seinään kiinni tuon voimavirtapistokkeen, niin helpottaa vähän asiaa. Helpottaisi toki tietenkin kuvaamista, jos olisi kamera päällä. Eli siis tosiaan tää vedettiin tänne väliin vaan, ja pingotettiin siihen päälle ja sit pyöräytettiin, mutta no, joka tapauksessa. Katsotaan, jos mä saisin toisen puolen tuolta näkyy, niin saisi tähän videolle nyt jotain niin kuin konkreettista koneen käyttöä vähän. Rengasraudalla väännetään tuolta vaan sitten toi, katsotaan tuleeko se sieltä, noin. Noin, nyt se lähtee sieltä nousemaan tälleen ja oikeesti lähtee rengas tästä. Näin. Tää on vähän hankala, tää oli 180 leveä, vähän liian leveä tähän kotariin. Mutta täällä on tosiaan ollut tää itse tehty niin sanottu patentti tupelesysteemi, eli siis siellä on vaan jotain niinku sikafleksiä tai jotain pinnojen päällä ja teippi vedetty tähän päälle ja ilmat pysyy renkaassa. Tää on ollut tosi hyvä, niin voi sitten sutia ja muuta ilman, että tarvii pelätä, että menee sisärengas rikki. Ja sitten jos tulee tie päällä, rengasrikko on paljon helpompi paikata pelkkä ulkorengas, kun alkaa sisärengas vaihtaa. Että siinä mielessä on ollut ihan toimiva sydeemi. Tässä on sitten uusi rengas, tai no uusi käytetty rengas. Nyt katsotaan se pyörimissuunta nyt suunnilleen oikein. Siihen täytyy sitten laittaa vähän se asennusrasvaa, täytyy vähän laittaa, eli se rengas tulee näin päin, koska täällä on tää nuoli. Mutta mä luulen, että kun tää on käytetty rengas, niin tää todennäköisesti menisi ihan suoraan, no ei välttämättä mene ihan. Eli mulla on tämmönen purkki asennusrasvaa, jota ihan vaan tälleen pensselillä levitetään tänne. Niin tää helpottaa huomattavasti sitä asennusta, varsinkin kun asentaa ihan uutta rengasta. Eli tälläkin on nyt ajettu varmaan mitä 6000 kilsaa tällä renkaalla. Siitä touringin ajoa, se Rooman reissu. Ja nyt katsotaan sitten, että meneekö tää ihan näin. Kyllä se kuulus mennä. Hyvä, ettei me toisellekin puolelle ihan tästä suoraan. Tää on sinnekin vähän asennusrasvaa. Tää nyt ei tän renkaan kohdilla tarvii ihan liikaa laittaa. Tää on vähän tänne vaan. Seuraavaksi tuodaan tää sydämi taas tänne. Katsotaan, että se on siihen sopivasti. Ja nyt on semmonen ero äskeiseen, eli silloin kun otetaan irti, täytyy saada toi rengas tähän päälle. Mun nytten asennusvaiheessa täytyy saada rengas vaan tän taimaan sen palikan päälle. Mä en tiedä, tuleeko se sieltä itsestään. Nyt sitten kun
pidetään kiinni ja laitetaan tonne vaikka vielä tollanen väliin. Se estää, että se rengas ei pomppaa sieltä. Katsotaan, nyt se menee nätisti paikalleen. Nyt voi tässä vaiheessa ottaa sieltä tuon pois. Ei tätä olisi tarvinnut. Noin. Sitten loppumatka. Toi varovasti pois. Nyt sen jälkeen vanteesta vaan kiinni. Otetaan se tuolta irti. Näin. Sitten sinne voi alkaa ilmaa kompuralla laittamaan, että se pomppaa takas vanteelle. Sielu ei kannata vielä laittaa tässä kiinni, vaan ensin pompottaa se vanteelle, sen jälkeen venttiilin sielu. Sitten on homma all good. Näin helppoa se on, eli siellä on uusi rengas paikallaan. Nyt täytyy sitten vaan laittaa vanne paikallaan ja muistaa pumpata takajarruun vähän painetta ja katsoa, että menee palat oikein päin. Ja ketju paikallaan, tarkistaa kireyden rasvaa ketjut ja sitten vaan pikkuhiljaa vetoja. Katsokaas, uusi takarenkuli saatu paikalleen. Erittäin hieno homma.